ihan meidän oman boksin puolustus, että käytiin sitä itse asiassa treeneissäkin konkreettisesti läpi, treenattiin sitä ja käytiin läpi uudestaan, että Norja pääsi kuitenkin sit meidän boksissa niinku helposti rankaseen, niin pitää olla kovempi siinä ja sitten tietysti hyökkäyspelissä luoda enemmän vaarallisempia tilanteita, että ne nyt varmaan ne pääasiat, mitä ollaan käyty läpi. Tosi hyviä vastahyökkäyksissä, sähköitä nopeita, lähtee haastaa hyvä itseluottamus. Joo, kova joukkue tulee vastaan. No just toi ehkä toi boksin puolustaminen ja sellainen kovuus, että italialaiset ei hirveästi tykkää, jos niitä tulee kovaa, niin meillä kuitenkin suht fyysisiä pelaajia, niin sellainen tietynlainen kovuus ja että ollaan vähän ilkeitä ja haastavia italialaisille. Ja joo, no tietysti sitten, että luodaan enemmän maalipaikkoja ja Italia kuitenkin hyökkää aika monella pelaajalla, ne tykkää hyökätä, ehkä ei tykkää puolustaa niin paljon, niin jotenkin se, että sit meidän vahvuus on noin vastahyökkäykset, että hyödynnetään sitä ja hyödynnetään niitä tiloja, mitkä sit jää niiden hyökkäyksien jälkeen, että kun riistetään palloa, niin hyödynnetään sitä ja lähdetään nopeisiin vastahyökkäyksiin, niin varmasti pystytään rankasta Italiaan. Niin paljon tuttuja. Ihan kiva, ei ole vähän aikaa pelannut siis Italiaa vastaan, niillä on vaihtunut valmentaja ja vähän pelaajiakin siinä vaihtunut, että ihan kiva päästä pelaamaan niitä vastaan ja jännä just nähdä, että saanut hyviä tuloksia, että nyt koitetaan saada niiden putki rikki ja lähdetään haastamaan kovaa Italian joukkoa, että on kiva haastaa niitä. Kiva olla Helsingissä, hyvä ilma, kaunis kevätsää, myyty lippui hyvin, tulos yli 2000 junnua, mikä on tosi kiva. No siitä jotenkin tulee vielä parempi fiilis, kun siellä on ne pienet tytöt ja nuoret tytöt kannustamassa meitä, että niistä lähtee kova ääni. Et varmasti tulee hyvä tunnelma katsomassa, vielä ehtii ostaa lippuja, että koitetaan lähteä kaikki yhdessä kaataa Italiaa. Et siitä on kyllä iso tuki, että jos saadaan stadikka täyteen.